Muutos on vauhdissa kansallisena kehittämistyönä ja myöskin maakunnissa. Tarkoitus on tässä seuraavan puolen tunnin aikana katsoa semmoisia välähdyksiä ja tunnelmia, että minkälaiseen vauhtiin muutos on lähtenyt ja mitkä on myös niitä mahdollisuuksia ja mitkä toisaalta semmoisia riskejä, kipukohtia ja asioita, joista me yhdessä voitaisiin ottaa oppia ja toimia tavallaan vielä tehokkaammin, että se muutos oikeasti jalkautuu ja muuttuu pysyväksi. Ja lähettäisikö liikkeelle ihan sellaisena esittäytymisenä? Raija on aloittanut, sä oot aloittanut niin, nyt ei kuulu. Ja Maikki on aloittanut helmikuussa ja Tuija on aloittanut nyt aika äskettäin. Huhtikuussa. Niin, kertokaahan kaikki ihan lyhyesti omasta taustasta ja mikä sinut henkilökohtaisesti innosti mukaan tähän LAPEen muutosjohtamiseen, lasten nuorten hyvinvoinnin palveluiden ja kohentamiseen. Aloitaks? No niin, kuuluuko mun ääni tästä? Taitaa kuulua. Joo. Eli mä oon koulutukseltani lastensairaanhoitaja ja sit mä oon terveystieteiden maisteri ja nyt tänä keväänä valmistuin ammatilliseksi opettajaksi. Ja nämä koulutustaustaan liittyvät asiat varmaan kertoo myös siitä, että mä oon aina ollut kiinnostunut tähän niin kuin LAPE-henkeen liittyvistä asioista. Ja sen lisäksi mä oon myös yksityiselämässä, niin mä oon sijaisäiti, mä oon monikkoäiti ja adoptioäiti samassa ihmisessä. Ja tää ehkä kaikki kertoo, että minkä takia mä halusin olla mukana tässä työssä. Ja jotenkin se, että mulle on aina ollut hirveän tärkeää, että voitaisiin ennaltaehkäistä niitä erityisen ja sitten vaativan tason palveluita, että mahdollisimman vähän niitä tarvitsisi käyttää. Että jotenkin pystyttäisiin toimimaan ennakkoon niin hyvin, että se olisi kaikille hyväksi. Hyvä. Sitten Maikki Uudeltamaalta. Joo, hei vaan. Mä oon tosiaan Maikki Arola ja oon yhteisöpedagogi YAMK-koulutukseltani. Oon ollut varsin kiinnostunut ja innostunut hanketyöstä ylipäänsä, että aiemmin olin muun muassa tuossa Kaste-ohjelmassa työni puolesta mukana. Ja nyt sitten, kun tämä LAPE-hanke tuli, niin täytyy sanoa, että itselle tuli hyvin vahvasti semmoinen tunne, mitä mä Jukallekin tuossa aamulla sanoin, kun kahvia juotiin, että se oli vaan yksinkertaisesti semmoinen juna, josta ei ollut varaa jäädä kyydistä. Että kyllä oli itselle semmoinen fiilis, että jos haluaa olla vaikuttamassa lasten ja nuorten tulevaisuuteen ja meidän palvelujärjestelmään ja siihen, että minkälaisella kentällä oikeasti meidän lapset tulevaisuudessa temmeltää ja millä kentällä me tehdään töitä, niin tähän oli lähdettävä mukaan. Oikein siis mielellään. Hyvä. Sitten Tuija Päijät-Hämeestä. Huomenna aamupäivää kaikille munkin puolestani. Mun koulutus on valtiotieteen maisteri ja sitten lisäksi mulla on tämmöinen liiketaloudellinen MBA-tutkinto. Ja mä oon tehnyt yli 20 vuotta sosiaali- ja terveydenhuollossa enimmäkseen esimies- ja johtamistyötä, mutta nimenomaan, tai ehkä eniten just järjestöpuolella ja yksityisellä puolella. Ja mut innosti tähän työhön nimenomaan se, mitä mä olen sen työn kautta nähnyt, ja siksi mä ymmärrän tämän LAPE-työn perusteet, mitä tässä Hanne Kalmari juuri äsken kävi läpi, niin ne on jotenkin niin kuin se on juuri niin, että miksi tätä työtä tarvitaan, ja sen takia nämä hankkeen tavoitteet on semmoiset, että ne on täysin niin kuin vastaan sanomattomat. Että mun mielestä työn tekemisessä niin ylipäätään tavoitteet, se, että allekirjoittaa tavoitteet, niin se on hirveän tärkeää, ja tässä se oli hirveän helppoa. Sitten mulla oli semmoinen jonkinlainen aavistus, että tämä työ voisi olla myös hauskaa. Okei. No ainakin nyt kuulostaa, että koette tekevänne merkityksellistä työtä ja se on aika hyvä lähtökohta. No miten työ on lähtenyt teidän maakunnissa liikkeelle? Että jos kuvailisitte ihan muutamalla sanalla, adjektiivilla tai advertilla tai minkä nyt valitsette, mikä on se
liikkeelle lähdön meininki tai tunnelma? No, ihan ensimmäinen ehkä semmoinen vahvin tunne ollut siitä, että tämä muutos on ollut odotettu muutos. Tätä on odotettu kentällä ja kenttä on ollut tosi innostunut ja aktiivinen lähtemään tähän mukaan. Ne on ehkä ne ensimmäiset. Joo, odotettu ja innostunut. Kyllä. Joo, ja kyllä mä sanoisin, että Uudellamaalla myös, niin kyllä innostus on sellainen ehkä hyvä kuvaava sana siihen, mutta myöskin semmoinen ehkä taistelutahtoinen, että jotenkin nyt on semmoinen fiilis, että me rakennetaan sellainen sote-muutos ja me rakennetaan sellaiset palvelut kuin mitä me nähdään, että on tarpeelliset ja hyvät ja riittävät. Ja siitä nyt ollaan niin kuin lähdetty liikkeelle ja se on mun mielestä tosi hyvä ja järkevä lähtökohta myöskin. Mutta että ihan hyvä meininki tuntuu olevan, että tietysti meillä on oma haasteensa siitä, että meillä on 18 kuntaa meidän hankkeessa ja tietysti sitten kunnat on hyvin eri kokoisia ja myöskin hyvin erityyppisellä tahdilla lähtenyt liikkeelle tähän kehittämistyöhön, mutta selkeästi se, mikä on vahvaa, niin on se näkemys siitä, että meillä kaikilla on mahdollisuus oppia toisiltamme, ja se on erittäin hyvä asia mun mielestä. Joo. Niin mä käyttäisin noita samoja, että odottava ja innostunut, ja sitten ehkä se, mitä projektipäällikkönä sitten ja tiimin kanssa täytyy kovasti miettiä, että miten sen innostuksen saa kanavoitua parhaalla mahdollisella tavalla. Että se on semmoinen niin kuin meidän iso haaste. Joo. No sitten jos mennään siihen teidän maakunnan omaan muutoksen tekemiseen, niin Lapio on tietysti laaja kokonaisuus ja ne painopisteet jonkun verran vaihtelee maakunnittain, niin mikä on se muutos, miten kiteyttäisit sen, että mitä sinä omassa maakunnassasi haluat muutoksen johtajana saada aikaa ja onko sitten, näetkö siinä teidän koko muutoskokonaisuudessa jonkun ekstra semmoisen lisäarvon, joka tuo tähän kansallisen kehittämiseen tai semmoisen, mistä ajattelet, että toiset vois erityisesti oppia? Haluatko aloittaa sä Tuija vaikka nyt? Okei. No, mä uskon ylipäätään tämmöiseen vahvuuksista lähtevään johtamiseen ja meillä on ihan tutkimustietoakin, että Päijät-Hämeessä nimenomaan varhaiskasvatus saa hirvittävän hyvää palautetta ja se on hyvällä tolalla tämmöinen yksi näistä universaaleista palveluista. Siitä on tutkimustietoa. Tämmöistä kyselytietoa myöskin siitä, että neuvolan palveluihin ollaan hirvittävän tyytyväisiä, joten mä ajattelen, että meillä on hirvittävän hyvät edellytykset niissä niin kuin lähtee miettimään sitä, että mitä tämmöiset matalakynnyksiset palvelut noin universaalisti ja maakunnan tasolla voisi olla. Se, mikä on tietenkin sitten haaste vähän samaan tapaan, mitä Maikki tuossa sanoi, niin se, millä tavalla me pidetään kaikki, tai toteutetaan tämä, mikä on koko tässä Lapessa se tavoite, että vähennetään eriarvoisuutta, niin se, että kun kunnat on heterogeenisiä ja tilanteet siellä hyvin erilaisia, että miten me niin kuin jotenkin taklataan tämä asia. Samaten me tiedetään tutkimuksesta, että nuorten tilanne meidän maakunnassa on ehkä valtakunnallisesti katsottuna niin vähän heikompi, niin tämä semmoisena niin kuin aihepiirinä, että mitä me siinä pystytään tekemään, niin nämä nyt tulee semmoisina, niin kuin, jos ajattelee sisällöllisiä asioita. Joo. No onko, mä kysyn vielä, että onko sun mielestä Päijät-Hämeen muutoskokonaisuudessa joku semmoinen helmi, minkä haluaisit nostaa esille, että hoksatkaa tämä muutkin? Helmi, mun pitää oikein miettiä. Mä ehkä mietin sit vielä erityisesti, että varmaan on montakin helmeä. Ehkä semmoisia niin kuin mä sanoisin, että tämä millä tavalla tässä hankkeessa jo tässä vaiheessa on rakennettu tätä SI-sote-yhteistyötä, se on ehkä semmoinen helmi, koska siellä on niin kuin hyvät perinteet tälle seudulliselle sivistystoimen mukanaololle tässäkin kokonaisuudessa, niin se on varmaan semmoinen yksi niistä helmistä. Joo, hyvä. Maikki. Joo, kyllä mä näkisin, että Uudellamaalla ihan yhtä lailla, kun se on haasteet, on 18 kuntaa, niin on kyllä myös vahvuus. Että tavallaan se, että meillä on aika vahva semmoinen ikään kuin testikenttä siinä olemassa, että on hyvin erityyppisiä rakenteita kunnissa ja niitä päästään kokeilemaan. Ja kyllä mun mielestä se on ennen kaikkea se on hedelmällinen maaperä.
jos näitä helmiä miettii, niin musta tuntuu, että Uudellamaalla niitä riittää jo kuntiakin aika monta helmeä. Mutta kyllä siellä niinku esimerkiksi se, että kuinka rohkeasti nyt kaikkien näiden tämän hetken haasteiden, kuten sisäilmaan liittyvien asioiden keskellä, niin siitä huolimatta mietitään uusia palvelurakenteita ja vähän niin kuin uskalletaan ajatella laatikon ulkopuolelta, että se on aika mahtavaa, että kyllä mä ajattelen, että esimerkiksi nämä kokonaiseen koulupäivään liittyvät kokeilut tai esimerkiksi avoimeen päiväkotitoimintaan liittyvät kokeilut, joihin sitten perhekeskusmainen toimintamalli nivoutuu, niin kyllähän ne on niitä asioita, mitä meidän oikeasti täytyykin kokeilla ja miettiä, että Uudellamaalla esimerkiksi niin avioeroperheiden määrä on huomattavasti suurempi kuin kokonaisuudessaan muualla, tai ei suurempi kuin kokonaisuudessaan koko Suomessa muuten, mutta kuitenkin avioeroperheitä on paljon ja yhtä lailla sitten esimerkiksi just nuorisotyöttömyys ja tämmöiset teemat, niin ne on asioita, minkä parissa meidän kuuluukin painiskella. Hyvä. Sitten Raija Keski-Suomesta. No, varmasti semmoinen keskeinen asia on se, että me uskotaan siihen, että muutos ja muutoksen avaimet on toimijoissa. Ja toimijat osaa kyllä tunnistaa sitten niitä omia osaamisalueita ja ottaa niitä käyttöön, kun me kuullaan herkällä korvalla sitä, että minkälaisia hyviä käytäntöjä jo tehdään ja mikä on se, mihinkä kannattaa panostaa. Ja tämän tyyppisen ajattelun kautta myös nämä toimijat sitoutuu siihen omaan tekemiseen ja siihen omaan kehittämiseen ja sitä kautta saadaan juurrutettua sitä toimintaa pysyväksi toiminnaksi tämän hankekauden jälkeen. Ja jos mä nyt sitten nostan semmoisen helmen, joka mun mielestä on meillä helmi tai kehittymässä helmeksi, niin on tämä osallisuus. Ja meillä on järjestöyhteistyönä tarkoitus sitten tätä lasten osallisuutta kehittää sitä kautta, että lastensuojelun asiakkaana olevat lapset kertoo meille, mitä olisi pitänyt tehdä jo paljon aikaisemmin, että ei oltaisi tässä tilanteessa, mitä voitaisiin. Eli lapset auttaa meitä kehittämään sitä työtä. Eli tämmöistä järjestöyhteistyötä ja asiantuntijuutta ollaan saamassa sitten tuolta Keski-Suomesta. Joo, hyvä. Raija, tuossa mainitsitkin tästä juurruttamisen ja pysyvän muutoksen tekemisen merkityksestä ja ministerit on myös meille sitä alleviivanneet, niin miten, ja kun puhutaan sitä hankkeesta, niin joskus tässä vähän niin kuin, tämä hankenimi on ehkä pikkusen harhaanjohtava, että tämä on ehkä paremminkin reformi tai tämmöinen niin kuin uudistus kuin hanke, mutta että jos nyt, että vaikka olettekin hankepäälliköitä, niin miten te koitatte varmistaa sitä, että se muutos Päijät-Hämeessä, Uudellamaalla ja Keski-Suomessa saadaan niin kuin juurtumaan sinne rakenteisiin ja pysymään hengissä myös 2018 vuoden jälkeen? Haluatko sinä, Maikki, vaikka aloittaa? Joo, kyllä meillä niin kuin tässä hankkeessa ihan yhtä lailla kuin esimerkiksi näitä kokeiluja, kun tehdään ja toteutetaan, niin kyllä me lähdetään siitä lähtökohdasta, että me mietitään myös siitä, että kuinka se jatkuu sitten hankkeen jälkeen ja mikä tieto on esimerkiksi sellaista, mitä kerätään siinä kohtaa, kun hankekausi on loppumaisilla ja mitä sillä tiedolla halutaan tavoitella. Eli kyllä mä näen, että se on nimenomaisesti ehkä hanketyön sellainen vahvuuskin, että siinä on tietty aikajänne, jossa niin kuin ikään kuin päästään tekemään jotakin ja sitten voidaan tehdä sopu sen kanssa, mitä ollaan tehty. Että siitä päästään sitten jatkamaan eteenpäin niin, että ne kuntien peruspalvelut ja sitten ehkä se meidän sote-rakennekin on vahva ja hyvä. Joo. Joo. Mites Tuija? Niin, mä ajattelen, että meidän täytyy niin kuin luoda semmoiset luoda ja toisaalta hyväksikäyttää toimivia rakenteita, jotka on olemassa ja meidänkin maakunnassa niitä on paljon ja ollaan koetettu se niin kuin huomioida tässä reformityössä. Yksi, mitä yritän ainakin henkilökohtaisesti nimenomaan myöskin pitää yllä, että mä en puhu hankkeesta, vaan käytän niitä, niin kuin kuvaan sitä toimintaa, mitä me tehdään, niin toisella tavalla. Toki ei sitä aina voi välttää, mutta että joka tapauksessa, jotta tulisi se luonne sille, että tässä ollaan liikkeessä, lähdetty liikkeelle ja ollaan liikkeessä.
Mutta sitten niin sen, että rakenne on yksi asia, mutta sitten sen juurruttamisen ja tämmöisen osalta niin on hirveän tärkeässä roolissa se, että millä tavalla me saadaan johtaminen sellaiseksi. Niin kuin tässä käytettiin sanaa yhteensovittava johtaminen, niin mä pidän sitä avainasemassa ja se, että miten se niin kuin, saadaan sellaiseksi maakunnassa, että se jotenkin niin kuin tukee tätä tekemistä, niin se on mun mielestä hirveän tärkeä juttu. Joo, se on tullut hirveän hyviä asioita jo esille aikaisemminkin. Ja tuo juurruttaminen, niin kuin mä tuossa aikaisemmin jo sanoin, niin mun mielestä lähtee siitä yhdessä tekemisestä ja siitä, että me saatetaan yhteen sellaisia tahoja ja ihmisiä ja organisaatioita, jotka niin kuin sitten siinä uudessakin rakenteessa tekevät keskenään yhteistyötä ja pohditaan heidän kanssaan, että millä tavalla näitä palveluja sitten jalkautetaan lähemmäksi lasten kasvuympäristöjä. Ja sitä kautta, kun he yhdessä pohtii näitä asioita, niin mä uskon, että se juurtuu ihan oikeaksi konkreettiseksi toiminnaksi siellä lasten ympäristöissä. Joo. No miten sitten, jos Raija jatkat, että oletteko Keski-Suomessa tehneet sellaista riskianalyysiä, että mitkä siinä voisi olla niitä suurimpia akilleen kantapäitä tai pullonkauloja onnistumisessa ja mitenkä niitä voisi ennakoida tai yrittää estää niiden riskien toteutumista? Joo, yksi on ainakin se, että meillä on hirveän paljon näitä tavoitteita ja paljon sitä tekemistä ja ehkä se, että keskitytään ja osataan keskittyä sitten niihin konkreettisiin ja tärkeimpiin asioihin, että ei puuhastella jotain muuta, että nämä periaatteet ja tavoitteet olisivat aina kirkkaana siellä taustalla, mitä ikinä sitten tehdäänkään. Et varmaan nämä. Ja ehkä siellä voi olla sitten muitakin semmoisia, mitä tuossa kokemuksen kautta nyt on jo tullut, että puhutaan ikään kuin samasta asiasta, mutta sitten kuitenkin ei puhuta. Et käsitteissä voi olla, että jollekin ennaltaehkäisy on ihan eri asia kuin jollekin toiselle, ja näitä on avattu sitten niissä keskusteluissa, että mitä kukin tarkoittaa niillä käsitteillä. Joo, no Maikki. Kyllä mä näkisin, että yhtenä haasteena on varmasti se työskentelyn sitominen siihen maakunnalliseen tasoon ja työskentelyn sitominen valtakunnalliseen tasoon. Että nämä niin kuin ajatukset siitä, että mikä kehittämistyö siellä maakunnassa on maakunnallista kehittämistyötä ja mikä on paikallista kehittämistyötä. Että tällaisten niin kuin näkemysten hiominen ja ehkä sellainen niin kuin kuntiinkin sen istuttaminen, että nyt ollaan tekemässä oikeasti maakunnallista muutosta ja valtakunnallista muutosta, eikä välttämättä vain ainoastaan katsota sitä oman kunnan toimintaa, niin se on sellainen asia, mikä on varmasti haaste, mutta kyllä mä uskon, että se tässä ajan mittaan kyllä muotoutuu. Ihan voi allekirjoittaa tämän, mitä Raija ja Maikki tuossa sanoi, ja ehkä sitten mietin sitä, minkä sanoin jo aikaisemminkin, että jotenkin, koska sitä innostusta on niin paljon, niin se, että me osataan ottaa se hyöty käyttöön, ja ettei siitä tule sitten sellainen, että ne kaikki, jotka haluavat olla aktiivisia, että kaikkiahan tietyllä tapaa asiat koskettaa ja kun kulttuuria muutetaan, niin silloin se koskettaa kaikkia, mutta semmoinen aktiivinen innostus, että se saadaan niin kuin kanavoitua toiminnaksi. Joo. No, miten sitten, jos ajatellaan tätä LAPEen toimintaympäristöä, missä tämä muutosta tehdään, että siellä on tosi monet asiat muutoksessa siellä maakunnassa, tehdään sotea ja pohditaan valinnanvapausratkaisuja, tehdään sitä uutta maakuntaa ja väliaikaishallintoa kohta pystytetään ja odotetaan eduskunnasta lakeja, niin miten te koette, että tämän LAPEen kytkeytymisen näihin isoihin vallan yleisempiin muutoksiin, mitä siellä maakunnassa on menossa, että oletteko päässeet hyvin mukaan siihen työhön tai onko teidät otettu hyvin vastaan? Aloitatko sinä, Maikki, vaikka?
No meillähän on Uudellamaalla semmoinen rakenne, että meidän Uudenmaan ohjausryhmän jäsenistä osa on mukana esimerkiksi näissä sote-valmisteluryhmissä. Itse en henkilökohtaisesti ole, mutta esimerkiksi meidän muutosagenttia sitten on kunnista edustajia. Ja kyllä vaikuttaa siltä, että kyllähän nämä asiat niin kuin rinnakkain kulkee. Se on ihan päivän selvää. Mutta kyllä mä näen, että tällä hanketyöllä ja tällä LAPE-toiminnalla, LAPE-toimiston toiminnalla, niin meillä on semmoinen ehkä rooli niin kuin osin olla jonkinasteisena tulkitsijana, mutta ehkä niin kuin sellaisessa jotenkin vakauttavassa roolissakin suhteessa niin kuin työntekijöihin, että jotenkin ajattelen sitä, että paljon käydään keskustelua esimerkiksi vaikka perhekeskusmaisen toimintamallin osalta, että mitä palveluita siihen perhekeskusmaiseen toimintamalliin sitten kuuluu. No linjausta ei ole varsinaisesti tullut ja no me haluttaisiin laittaa sinne näitä ja tehdäänkö nyt turhaa työtä. Ne on niitä käytännön kysymyksiä, joita arjessa tulee vastaan ja ne on myöskin sellaisia asioita, jotka herättää aika paljon tunteita. Ja niiden tunteiden kanssa meidän täytyy sitten tietysti tehdä myöskin töitä. Joo. Mutta näin. Joo, Tuija. Joo, meillä on se tilanne, että me ollaan tavallaan osa tätä Päijät-Hämeeseen muodostettua hyvinvointiyhtymää ja siinä mielessä mä ajattelen, että me ollaan hirveän hyvin sisällä. Toki hyvinvointiyhtymä ei vielä ole ihan sama kuin maakunta, mutta joka tapauksessa niin kun, että me ollaan sillä tavalla hyvin mukana ja hyvin sisällä. Sitten semmoinen, mitkä mä niin kun valmistelee näitä tulevia vielä tehtäviä muutoksia, niin niissä kaikki henkilövalinnat ei ole vielä meidän maakunnan osalta tehtykään, mutta varmasti ollaan siinä niin kun kuulolla ja päästään mukaan. Joo, hyvä. Entä miten Keski-Suomessa? No, Keski-Suomessa sote-juna on varmaan mennyt aika kovaa. Ja me ollaan kiihyttämässä siihen junaan niin kuin mukaan ja nyt on semmoinen tunne, että varmaan päästäänkin. Me ollaan oltu mukana tämmöisissä pop-up-työryhmissä, joissa on näitä asioita päästy ihan valmistelemaan. Ja meillä on muutosagentti mukana järjestämisen työryhmässä, mutta sen lisäksi Keski-Suomessa on tämä valinnanvapaustyöryhmä ja palvelutyöryhmä. Eli palvelutyöryhmässä oltiin vierailemassa. Pikkuhiljaa varmastikin tämä asia niin kuin vielä tehostuu. Mutta se ei ole ehkä vielä ihan niin hyvä kuin se voisi olla. Et vähän niin kuin ollaan vielä takajunassa tässä tulossa. Joo. Tuija tuossa mainitsi Päijät-Hämeessä niin kuin teidän helmenä tämän SI-sote-yhteistyön, eli sivistystoimen ja sosiaali- ja terveystoimen yhteistyön. Niin miten jos kuullaan ensin teitä Raija ja Maikki, että miten teidän maakunnissa on sivistystoimen ja sosiaali- ja terveyspuolen yhteistyö lähtenyt liikkeelle? Toimiiko se hyvin? No, meillä on näissä LAPE-työryhmissä, joita kuntiin on muodostettu, niin korostettu sitä, että pitäisi mahdollisimman laaja-alaisesti olla eri toimijoita, ja niin niissä kyllä onkin. Ja osassa kunnissa sivistystoimi on jopa vahvemmin mukana kuin sitten sote-puoli, mutta pyritty siihen, että siellä olisi niin kuin kaikkia edustettuina. Ja sitten meillä on koordinaattorit ja itse on ollut mukana erilaisissa tämmöisissä maakunnallisissa ryhmissä, esimerkiksi varhaiskasvatusjohtajien tai koulukuraattorien, psykologien, maakunnallisia yhteisivistystoimen johtajien yhteisiä. Eli niissä ollaan hyödynnetty niitä ja käyty niissä sitten suunnittelemassa. Ja jopa niin kuin sellaista työpajaakin pidettiin tuolle varhaiskasvatusjohtajille. Ja kyllä mä sanoisin, että Uudellamaalla on niin kuin lähtökohta on ihan hyvä, mutta kyllä työtä tämän asian saralla riittää vielä, että varsinkin näihin maakunnallisiin kehittämisalueisiin, niin vähän kunnasta riippuen, niin on sitten enemmän tai vähemmän niitä ihmisiä irrottaa myöskin siihen työskentelyyn ja kyllä se vaikuttaa sitten luontevasti, jos edustus on vaan toiselta osa-alueelta, että kyllä me siihen kannustetaan ja kyllä paljon sitä yhteistyötä joissakin kunnissa tehdään, mutta joissain sitten vähän vähemmän. Joo. Haluatko Tuija täydentää, että mikä teillä on se että millä te olette saaneet sen yhteistyön sivistystoimen ja sosiaali- ja terveystoimen kanssa toimimaan?
No siis mulla on se kuva tai syntynyt semmoinen käsitys, että semmoinen pitkä seudullinen yhteistyö tuossa niin kuin sivistys, että se ei ole pelkästään semmoista kunnan sisäistä toimintaa, vaan se, sillä on pitkät perinteet ja se niin kuin linkittyy hirveän vahvasti tuohon valmisteluun, mitä on tehty tämän hankkeen osalta tuolla maakunnassa ja sitten lähtien siitä, että meidän niin kuin maakunnallisen LAPE-työryhmän puheenjohtaja on sivistyspuolelta. Joo. No, Raija, tuossa toit esille Keski-Suomen helmenä lasten osallistumisen ja lasten neuvojen huomioimisen lastensuojelun kehittämisessä, niin miten Maikki ja Tuija, mitä voisitte kertoa ja valottaa lasten ja nuorten osallistumisesta teidän maakunnallisiin muutoskokonaisuuksiin? No toki meillä on kokemusasiantuntijuusedustusta paljon kuntien omissa LAPE-ryhmissä ja tässä maakunnallisessakin ryhmässä. Ja me ollaan meidän muutosagentti Hannan kanssa käyty nuorisovaltuusto ja ollaan yritetty tavata ja ollaan sitä kierrosta jatkamassa. Ja ollaan nyt perustettu sitten tämmöinen neuvonantajat-ryhmä Facebookiin, jonka kautta sit pyritään niinku viestimään nuorten kanssa heidän niinku ikään kuin omilla foorumeillaan vaikka. Kyllähän me kaikki tiedetään, että Facebook on jo ihan long gone, että se on meidän aikuisten juttu selkeästi, mutta että kovasti me sitä yhteistyötä yritetään rakentaa. Ja kyllä nyt ainakin esimerkiksi hyviä kokemuksia meillä on siitä, että käytiin esimerkiksi Porvoon nuorisovaltuustoa tapaamassa ja tosi hyvä keskustelu. Että harmi vaan, että useimmiten tällaisiin kokouksiin mukaan meneminen, niin se on hyvin rajallinen aika. Että paljon käytiin Hannankin kanssa keskustelua just siitä, että oikeasti ne nuoret on siellä vielä vähän toisilleenkin vieraita ja niillä on ehkä, ei ole vielä sellaista yhteistä keskustelukulttuuria, niin sitten vielä se, että kaksi tätiä tulee sinne ja alkaa vähän kertomaan, niin eihän se nyt oikeasti ole kauhean hedelmällinen kenttä niin kuin keskustella niistä asioista, että kyllä meidän pitäisi päästä oikeasti sinne kouluihin ja päiväkoteihin puhumaan lasten ja nuorten kanssa näistä heitä koskettavista asioista. Et siihen liittyen oikeastaan yhtenä isona kehittämisjuttuna tässä Uudellamaalla onkin se, että tämän toimintakulttuurin muutososion osalta niin meillä on sellainen haave, että lähdettäisiin käsittelemään näitä kouluterveyskyselyjen tuloksia siten koko Uudenmaan alueella, että lähdettäisiin poimimaan sieltä niitä keskeisiä asioita, kuten esimerkiksi vaikka nuorten yksinäisyys ja pyrittäisiin sitten laskemaan tai tekemään tällaisia 0 euron ratkaisuehdotuksia lasten ja nuorten kanssa näihin asioihin ja sitten laskettaisiin niistä vielä lapsivaikutuksia, että katsotaan miten käy. Me tässäkin asiassa niin lähdettiin tutkimaan sitä, että mitä on olemassa olevia tällaisia osallistavia rakenteita, ja niitä oli niin kuin ton meidän alueen osaamiskeskus Verson kautta jo kartoitettukin, ja tavallaan niin kuin yritetään hyödyntää ne kanavat plus, että niistä kertynyt tieto, mutta sitten meidän projektitiimissä, erityisesti meidän projektisuunnittelija Anne, niin on ollut hyvin aktiivinen niin kuin miettimään sitä, että mitkä kaikki ne keinot on sitten sen käytettävissä siihen, että me todella niin kuin päästään siinä hyvin eteenpäin. Joo, haluatko Raija täydentää? Oletteko jo oppineet lapsilta ja nuorilta, että mikä toimisi parhaiten? Joo, tässä varmasti on semmoista kehittämistä ja halutaan kehittää lasten osallisuutta. Meillä myös on näitä tämmöisiä valmiita ryhmiä, joissa meidän tämän osa-alueen koordinaattori Senja Hirsijärvi on sitten ollut mukana, eli Lasten parlamentti ja sitten on tämä Nuorten ääni Keski-Suomessa ja monia muitakin, esimerkiksi Toukofest. Tapahtuma meillä on tulossa ja Senja on menossa sinne sitten kuulemaan nuorten ääntä. Joo. Kiitoksia paljon. Nyt taitaa olla niin, että meidän kysymyksiähän riittäisi, että teillä on todella hyviä ja hyviä vastauksia ollut mieluisaa kuulla. Ja tästä seuraavaksi on teemana vanhemmuuden tukeminen. Me ei nyt ehditty tässä isien ja äitien osallistamiseen, mutta otetaan se sitten seuraavalla kerralla ja annetaan aplodit hyville haastatteluille.